Hirveen. Hei te kaikki, jotka olitte tuolla Haminan vanitapaamisessa ja otitte niitä yhteiskuvia minun kanssa, niin jos haluatte, niin lähetelkää minulle niitä yhteiskuvia mun sähköpostiin. Niin jos haluatte päästä videolle, mä voisin tehdä niistä videon sitten tuossa ensi viikolla. Että jos haluatte, niin lähettekää sinne mun sähköpostiin jani.vahakainu@pp.inet.fi. Noin, se on moro.